Fel.gg. Mikki Heijari, Haib, Felin Hearthstone-liigan sijoitusturnauksessa 7 ottelua ja 7 voittoa puhtaalla pelillä sijoitusfinaaleihin. Mitkä on ensimmäiset fiilikset? No omasta mielestä meni nämä pelit tosi hyvin, että totta kai se tuntuu hyvältä. Oli mulla sellainen odotus heti aluksi, että minä todennäköisesti pääsen sinne top 16, olin tosi itse varma. Ja hyvinhän se meni. Sulla on ikää 18 vuotta. Kerrotko vähän, että... Just täytin 19 itse asiassa. Täytin keskiviikkon 19. Mahtavaa, onneksi olkoon siitäkin. Kiitos. Mikä sun tausta ja tavoitteet on kilpapelaajana? No minä pelasin ennen Hearthstonea, minä pelasin aika amatööritason League of Legendsia. Ja sit minä näin, kun minä katoin erästä League of Legends striimaa ja minä näin, että se pelasi Hearthstonea vielä kun Hearthstone oli betas, niin minä kiinnostuin sen peliin. Ja minä kun olen aina tykännyt kilpailemisesta, niin jotenkin minä siirryin suoraan pelaamaan Hearthstone-turnauksia. Ja nyt minulla on hiljattain mennyt tosi hyvin, että minä pääsin top 8 tuossa ESM:ssä, pääsin ne karsinat läpi sinne osakilpailuihin ja nyt sitten pääsin Felin top 16, niin nyt mun tavoitteet olisi, että voittaa joku vähän suurempi turnaus tässä seuraavaksi. Miltä vastustajien taso on vaikuttanut tähän mennessä Felin matseissa? No jota oli siinä mun lohkossa, niin ne oli varmaan kaikkiaan hyvin ladder-pelaajia, mutta minä en sitten tiedä kuinka paljon niillä oli ollut kokemus turnauspelaamisesta. Kyllä mulla oli sellainen fiilis, että moni pelasi ihan hyvin, mutta jotkut pelasi vähän hätiköidystä eikä ehkä miettinyt kaikkia vuoroja kokonaan. Mutta sellainen ihan kohtalainen taso oli ainakin mun lohkossa. Mutta minä olen nähnyt, että siellä on ollut moni hyviä suomalaisia pelaajia noissa muissa lohkoissa, jotka ei ole pärjännyt niin hyvin kuin olisi odotettu, niin kyllä minä uskon, että on kokonaisuudessa ollut ihan hyvä taso. Sä edustat Addiction eSportsia. Joo. Siellä on sun lisäksi suomalainen Janetski eli Janne Aho. Kerro lyhyesti, että minkälaisesta tallista on kyse? No Addiction eSports on brittiläinen organisaatio, mutta ne otti meidät Hearthstone-pelaajiksi muutama kuukausi sitten. Me ja Janetski oltiin aikaisemmin tiimikavereita yhdessä toisessa tiimissä, niin se oli sinänsä niille helppo ottaa meidät molemmat, kun se tiimi vähän niin kuin kaatus. Ja meillä on myös Dota ja CSGO-tiimit, ne on molemmat brittiläisiä tiimejä, että me ollaan ainoat suomalaiset edustajat tässä organisaatiossa. Kuinka tähän Addictioniin kuuluminen auttaa sun oman peliuran kehittymistä? Se auttaa sille, että meillä on sopimukset, ja sen sopimuksen mukaan niin ne auttaa mua sitten matkustamaan lanitapahtumiin, niin jos mulla ei ole itsellään tarvittavaa rahaa, niin minä saan niiltä rahoitusta. Ja sitten kun ne tarjoaa mulle sitä rahoitusta, niin jos minä satun voittamaan rahaa, niin ne ottaa sitten summan siitä. Eli se avaa mulle mahdollisuuksia päästä ulkomaillekin pelaamaan. Pelaamisen lisäksi sä striimaat Twitchissä ja teet videoita YouTubessa. Kuinka sä jaat sun ajan näiden välillä? Ja kuinka paljon sä opiskelet esimerkiksi seuraat metaa netissä ja katot muita striimejä ja sitten ihan raasti pelaat? Mikä se sun ajankäytöllinen ratkaisu on? No, mulle numero 1 tällä hetkellä on harjoittelu ollut. Ja minä tosi paljon katon muita striimaa, on tosi monia pelaajia, joita minä pidän itteeni parempana, joiden striimejä minä katon. Ja on myös sivustoja, jotka tuottaa tosi hyviä artikkeleja, mitä mä katon. Silloin kun minä tuotan sisältöä, mulla on sellainen sopimus mun tiimin kanssa, että minä silloin tällöin teen sisältöä tiimin YouTube-kanavalle, niin se on sellaista, että jos mulla on joku hyvä idea johonkin, mitä ei ole mun mielestä toteutettu, tai joku asia, mistä minä haluan puhua, niin sitten minä teen siitä videon. Mutta se ei ole niinku mun numero 1 prioriteetti lähellekään. Ja striimaaminen on sellainen, että minä teen sitä, kun minusta tuntuu siltä. Se on ihan mukavaa pistää striimi päälle ja chillata porukan kanssa jotain siellä chatissa, mutta yleensä kun minä pelaan, niin minä pelaan niinku montaa tuntia putkeen, minä pidän paljon taukoja välissä.
ja teen kaikkea muuta välissä. Sillä mun on helpompi keskittyä niitä pelaamiseen ja saada enemmän sit harjoittelusta irti, ja sitä on vähän vaikea striimata, jos minä niinku pelaan tunnin 2 ja sitten pidän tauon ja sitten taas pelaan tunnin 2. Sen takia minä striimaa kovin useasti. Kuinka paljon pelaaminen suunnilleen vie sun viikkotunneista? Tää on vaikea. Tosi paljon, mutta minä kans teen tosi paljon muutakin. Että se riippuu ihan niinku, onks jotain suuria karsintaturnauksia tai sellaisia tulossa. Et silloin minä pelaan aina enemmän. Mutta mä sanoisin, että minä joka päivä pelaan ainakin 2-3 tuntia ihan vaan latteria, testailen asioita, katon tuloksia, katon miten pakat toimii ja mitä pakkoja pelataan paljon. Ja sitten vielä illalla minä pelaan sellaisia pienempiä online-turnauksia, katon mitä ihmiset pelailee siellä, niistä menee yleensä kanssa muutama tunti. Niin ehkä sellainen 4-5 tuntia päivässä menee Hearthstoneen ja sitten minä kans aika useasti kavereiden kanssa pelaan muita pelejä. Niin voi näin ihan lomalla töissä niin helposti mennä jopa 10 tuntia pelaamiseen. Mut se on tärkeää siinä niinku käydä välillä ulkonakin ja tehdä kavereiden kanssa jotain ihan pelimaailman ulkopuolellakin. Sillä pysyy virkeänä, niin on helpompi ihan keskittyä siihen pelaamiseen. Sä mainitsit, että sä tykkäät katsoa streamereita ja käyt aktiivisesti seuraamassa tiettyjä nettisivuja, niin pelaajia varmasti kiinnostaa, että mitä nämä streamerit ja nettisivut on. Pystyt sä heittämään muutaman ihan nimen? No nettisivuja ainakin Vicious Syndicate on tehnyt sen nimisiä artikkeleita kuin Meta Reaper, missä ne kerää tosi paljon dataa ja sen perusteella kirjoittaa niinku, mikä on uutta metas, mikä on vahvaa metas, mitä pelataan tosi paljon. Et Vicious Syndicatein artikkelit on tosi hyviä. Sitten tietenkin Tempestormin sivu, missä on Meta Snapshot, mitä ne tekee. Se on yksi, mitä minä luen, katon sieltä. Se on niinku enemmän, että minä katon sieltä ideoita. Ja sitten striimaajia nyt yleensä katon. Minä vaan katon, että ketä siellä on paikalla ja menen johonkin striimiin. Siellä on tosi paljon hyviä striimaajia, pelaajia. Mulla ei ole silleen mitään henkilökohtaista suosikkia. Muutama striimaaja, jota minä seuraan tosi paljon, esimerkiksi Liquidin Dog ja sitten Complexityn Crane striimiä minä katon tosi paljon. Ja sitten on näitä Fate to Karman striimaajia, niin kuin Jackie Chan ja sitten Cypher ja näitä, mitä minä katon, kun ne striimaa. Mikä Hearthstoneissa viehättää ja mitä ominaisuuksia hyvältä Hearthstone-pelaajalta vaaditaan? Hearthstoneissa minä tykkään tosi paljon siitä, että se on 1-1 peli ensinnäkin. Niinku, tietenkin se on kiva pelaa kavereiden kanssa tiimissä, mutta jos haluaa pelata kilpailullisesti, niin se jotenkin tuntuu paremmalta pelata peli, joka on 1-1. Koska silloin kun sä häviit, niin se ei joutu aina miettimään, mitä sä teit väärin. Silloin kun minä pelasin vähän amatöörimaisesti League of Legends-turnauksia, sellaisella kohtalaisella korkealla tasolla, niin mitä tapahtuu monille tiimeille useasti on, että välit niihin sun tiimikavereihin menee sen takia, että jos niillä on ollut huono peli, niin sitä helposti alkaa syyttää niitä. Mutta Hearthstone ei ole sellaista. Et minä tykkään niinku ihan kilpailullisesti siitä 1-1 aspektista. Ja Hearthstone on tosi viihdyttävä peli pelata. Se on yksi juttu. Niinku. Minä tykkään pelata Hearthstonea tosi paljon. En minä oikein osaa kuvailla, minkä takia minä tykkään siitä pelistä niin paljon, mutta minä vaan tykkään sen pelaamisesta tosi paljon. Hearthstoneissa on Suomessa aika tiivis skene ja Joo. Pelaajat on läheisiä keskenään. Saatteko te paljon sparriapua toisiltanne? On jos kysyy, että hei, haluatko pelata mun kanssa sen sarjan, kun meillä on Skype-ryhmä, mikä on täynnä suomalaisia pro, semi-pro pelaajia, niin jos sieltä kysyy jotain peliapua, niin kyllä sieltä löytää heti. Jos sieltä kysyy apua vaikka pakkoihin tai jos joku pelaa turnaus, niin voi mennä seuraamaan. Tai sieltä helposti löytää apua, jos tarvii. Hyvä. Tässä on kuule mun tärkeimmät pointit heitettynä. Tuleeko itselle mieleen jotain vielä, mitä haluaisit sanoa tai nostaa esille? Minä tietenkin haluaisin antaa shoutoutin mun tiimille addictionesports.com. Sieltä löytyy nettisivut ja Twitteristä löytyy tiimi @addictiongg ja minut löytää myös Twitteristä @addictionhype. Ja sitten minä vielä haluaisin näin tässä
haastattelussa toivottaa onnea Janetille, joka pelaa ESM-finaalit sitten ensi kuussa, niin tällainen pieni yllätys sille. Fel.gg